Emil Maier Petersen, Emil Lahti, Mika Vainikka. Toinen rivi Joakim Gulliksen, Linus Hellberg, Stinus V. Ödegård, Aatu Valkeinen. Emil Lahden lähtö onnistuu loistavasti ja kolmannelta lähtöpaikalta kärkeen. Paalupaikalta lähtenyt Valter Patronen kakkosena, kolmantena Mika Vainikka, Joakim Gulliksen neljäntenä. Viidentenä nuori tanskalaislupaus Emil Maier Petersen, kuudentena ruotsalaiskuljettaja Linus Hellberg. Valter Patronen kärkeen Las Palmaksen jarrussa, Emil Lahti taistelee kakkosena. Kolmantena kokenut Mika Vainikka. Tanskalaiskuljettaja Emil Maier Petersen haastaa suomalaiskuljettajat ollen neljäntenä. Viitospaikkaa hallitsee Joakim Gulliksen, kuudentena Linus Hellberg. Valter Patronen on jo repinyt kaulaa muihin. Kakkoseksi on noussut Mika Vainikka. Kolmantena taistelee Emil Lahti. Takana vaanivat Petersen, Gulliksen, Hellberg. Emil Maier Petersen nousee tässä kolmanneksi ohittaessaan Emil Lahden. Valter Patrosen meno kärjessä on vakuuttavaa. Kakkospaikasta käydään huimaa taistelua. Gladiaattoreina Suomen Mika Vainikka ja Tanskan Emil Maier Petersen. Kemara GP 25 voittoon Valter Patronen. Kakkosena Mika Vainikka, kolmantena Emil Maier Petersen, Joakim Gulliksen neljäntenä, Stinus V. Ödegård viidentenä, kuudentena Linus Hellberg, seitsemäntenä Aatu Valkeinen, Linus Harrison kahdeksantena.